Moro! No niin, nyt on kömpiä lähössä sitten ensimmäiseen huoltoon. Ja tässä vaiheessa voisin sanoa, että paina sitä peukkua, niin saadaan informaatiota muillekin käyttäjille. Nimittäin vilkastaan tuossa autossa, mulla on tuossa ylimääräistä tekemistä huollolle. Olen tehnyt semmosen listan, niin voidaan vilkasta sitä. Ja siinä on yksi aika mielenkiintoinen juttu, mikä itellä tuli tuossa, kun tsekkailin paikkoja. Niin vilkastaa sitä vielä sitten. No niin, nyt on yhdistelmä valmis. Niin. Vilkastaanpa tätä listaa, mikä on mulla mielen päällä tässä huollolle. Eli ykkösenä täällä on ohjaustanko vinossa suoraan ajais, eli se nyt on ihan säätöhommia, sitten vaihteisto säätöhommia. Oikea etuvalo, en tiedä onko tuo mitään, kun se kuitenkin kosteus häviää sieltä. Että se nyt ei ole mikään ongelma luultavasti, mutta laitetaan se nyt siihen kuitenkin. Sitten öljy, syökö öljyä? En tiedä, kun en lähtötasua tiedä missä se on ollut, mutta se ei ole siinä missä manuaali sanoo, että se pitäisi olla. Mutta sitten tämä vitoskohta. Mä hoksasin viime videon jälkeen, kun mä tein lisää tarkastuksia, niin puhun niistä, että missä laatu näkyy, että hitsaussaumoista, niin siinä sitten tein vähän tsekkauksia lisää, niin hoksasin, että sieltä hitsaussaumoista on maali irronnut tai lohkeilu irti. Ja sitten se on se hitsaussauma ja runkoputke saumakohta jo ruosteessa, mikä nyt ei todellakaan saisi tässä vaiheessa olla. Niin täytyy nyt sitten kysästä tuolta. Sehän menee maahantuojan kautta luultavasti tehtaalle kysely, että mitä sille tehdään. Että onko se tämä ainut kappale, missä on tällä lailla käynyt, vai onko näitä useampia. Niin sepä selviää nyt sitten tämä huoltoreissun jälkeen. Sitten kutosena mulla oli tuossa tuo lumiaura pohjakiinnityslevy, niin se tuppaa vähän kääntymään. Kun tekee töitä, niin se pitäisi saada kiinnitettyä vähän paremmin. Mutta siinä on nämä lisäkohdat, mitä huollolle menee mainintana ja tulee niin sanotusti reklamaatiot tehtyä. Että katsotaan mitä sieltä tulee palautetta sitten. Nyt on mönkiä haettu huollosta ja reklamaatiot saatu tehty. Elikkä täytyy nyt sanoa, että huono asia mikä tuossa on tässä yksilössä ainakin. En tiedä mitä sieltä maahantuoja kautta tehdä sitten sanoo, mutta tässä minun yksilössä on sattunut huono maalaus ainakin. En tiedä onko näitä yksilöitä sitten useampia, mutta jos edellisen videon kommentteihin on luottaminen, niin ainakin yksi kappale, joka on kärsinyt samasta aiheesta eli ruosteesta, mutta toivotaan, että näitä ei kovin montaa ole. Että mulla sattui vissiin paskatuuri, mutta katsotaan jos se tosiaan tehdas tai maahantuoja jotakin kommenttia antaa. Ja kyllähän ne antaa, mutta mitä. Ja jos ei ole positiivista kommenttia, niin sitten mä rupean itse maalailemaan nuo hitsaussaumat uudestaan että se nyt tässä vaiheessa kannattaa tehdä, kun tunteja ei kuitenkaan ole 23 ja kilometrejä on se 230 ja niin saadaan otettua se heti kiinni tässä vaiheessa ja se nyt ei mahdoton homma oo tehdä itellä, niin se on sitten se vaihtoehto minkä tulen tekemään mikäli ei tehas tai no tehassa se oikeastaan on. Ei se maahantuojan kaan ongelma ole.
kohdalla uudestaan, mutta sinne nyt menee sitten varmaan ensi syksynä on seuraavan kerran, että saa viedä koneen huoltoon. Mut hyvä oli, että sain tehtyä hitsaussalmojen tarkistuksen ennen tätä huoltoa, niin saatiin reklamaatiot vetämään saman tien, niin eipähän jää kaivelemaan enää se. Eikä siinä näihin kuviin ja tunnelmiin ja